Tässä on nyt sitten tämmöinen pieni yhteenveto tästä 2 viikon matkasta. Tänne lähdettiin Timon kanssa tarkistamaan taas tilanteita, kohtaamaan näitä meidän ohjelmassa olevia ihmisiä. Ja meillä oli määrätty suunnitelma, miten etenee Janne ja Jessica Kettusen kanssa täällä. He ovat olleet tässä niin kuin kuskina ja välillä tässä ollaan heidän luona saatu levätä ja taas menty uudestaan. Ja sinne lähdettiin sitten sinne Orpo-alueelle aika nopeasti siinä, kun saavuttiin tänne. Ja siellä meillä oli sovittu sitten näiden meidän tekijöiden kanssa niin erilaisia ohjelmanumeroita, tapaamisia sitten näiden koko meidän ohjelmassa olevien ihmisten kanssa. Ja oli erikseen lasten ja nuorten kanssa ja sitten oli vielä erikseen mummojen ja pappojen kanssa. Ja sitten oli sovittu siellä 100 kilsan etäisyydellä oleviin eri seurakuntiin oli myös sitten sovittu käyntejä. Hyvää huomenta. Mun nimi on Kettusen Janne ja toivotan juuri sinut tervetulleeksi tänne Malawiin. Ja mä lähdin nyt ajeleen tässä aamusta kohti Mulanci-vuorta ja menen sinne oikeastaan noukkimaan kyytiin Hartikan pariskunnan ja sitten meidän ystäviämme. Ja meillä on tarkoitus Hanni ja Timon kanssa lähteä tonne Shiringan kylään, missä he ovat jo viettäneet tässä pari päivää ja mä lähden tästä muutaman päivän jälkikäteen ja mennään sinne vähän kuvailemaan ja katsomaan ja tekee sitä heidän työtänsä, mitä he tekee orpojen ja leskien parissa. Ja se on ihan mahtavaa työtä, mitä he tekee, koska kun tietää tasan tarkkaan, että se apu menee juuri sinne, mihin se on tarkoitettu. Se ei mene niin kuin kaikkeen muuhun, vaan se menee juuri sinne, mihin se on tarkoitettu. Ja se on kaikkein tärkein asia ja se voi todistaa ihan omin silmin täällä Malawissa. Mutta joo, minäpä pyrin pitämään teitä pikkusen tässä vähän kartalla, että mitä kaikkea täällä tapahtuu ja näin poispäin. Mutta hei, ei muuta kuin kilometrejä ja rauhallista ajoa kohti Mulancia. Hyvä. Timo, mitäs tapahtuu? No, tässä ollaan lähdössä kohti Jämsää. Jämsää? Noniin. Eli se on Malawissa se on Shiringa, mutta se on suomeksi Jämsä. Shiringa Community lukio. Saavuttiin tänne tutustumaan paikkaan. Täällä on meidän omia oppilaita monta. Niin nyt katsotaan sitten, mitä täältä irtoaa ja mitä me saadaan nähdä. My name is Ganzandai Tony. I just want to thank you for everything that you have been doing for us. And I know that for the sponsorship, the man that you have been sent to us, you are not easy to find it. But in the grace of God, you have giving to us. And for example, you have given us the school uniform, food, notebooks. We have other people are lacking school fees to appear in this school. But because of mercy and in the Jesus Christ name we are here. Thank you, Mama Hanne, and you all participants who have been helping us. My name is Ruth Mangani. I am in Form 2 student. I also thanks for your help you give us. And but we are not have a support for food and school support. For your coming, you will give us school support like school fees and school exercise books. We are thanks for your help. Kiitos paljon.
Ilosta lukiolaisporukkaa No niin, me päästään johonkin tunnille kohta vähän tutustuun ilmeisesti. Kyllä. Hyvä. I am chosen what the head teacher for this school is called Mitchell Secondary School. It was opened in 2004. Now we are saying we have My name is Frank Davison. My favorite subject is physics. I wanted to be engineer. My name is Caroline Maudeli. I thank God for giving us a friend from Finland who helped us in many things, such as school fees, foodstuffs, and many things. Just I thank God for that. Tuolla tapahtui paljon näillä matkoilla myös, että kun ajettiin sitten tämmöisellä maasturilla, mihin mahtui ihmisiä kyytiin. Ja siellä kun sitten ollaan menossa seurakunnan kokoukseen, niin nämä ystävät, paikalliset malavilaiset, niin siellä alkaa kiitosvirsi soimaan ja lauletaan täysin palkein ja sydämestä. Että on hienoja hetkiä näiden ihmisten kanssa, kun liikkuu ihan missä vaan. Tämä työ täällä, niin Akka Pihlaja tekee avustustyötä. Autetaan orpoja ja leskiä ja koulut ja kouluvaatteet. Sitten on näitä taloja on noussut myrskyssä kaatuneiden tilalle ja ruoka-apua. Niin siinä sitten täällä ei pysty niin kuin erottamaan sitä avustustyötä ja hengellistä työtä. Että Malawi on maana semmoinen, että ihmiset täällä on pimeyden valtakunta ja valon valtakunta on tosi vahvasti läsnä ja mihin vaan kun mennään, niin ihmiset aloittaa, vaikka meillä on tapaaminen koululaisten kanssa, niin ne aloittaa laululla ja ne ylistää Jumalaa.
Tadeni Mulungu sini numuntu, tadeni Mulungu sini numuntu, mumaya nkama bebelo watu. Ja tässä meillä oli välillä vielä sitten, oli alun perin sellainen suunnitelma, että mennään käymään kettusten kanssa tuolla Malavijärvellä. Sinne olisi ajettu 5 tuntia ja se suunnitelma sitten muuttukin. Että tuli esteitä sille matkalle ja sitten me löydettiinkin itsemme uudestaan Siringassa. Siellä ilmeni tarvetta, että oli nuorisoa ja aikuisia, ketkä halusivat päästä kasteelle. Ja sinne sitten pitkässä letkassa käveltiin lapsia ja vanhuksia ja mentiin jokunen kilometri vuoden rinnettä semmoiselle paikalle, mihin oli pienestä purosta padottu sen verran allasta, että siinä pystyi ihmisiä kastamaan ja oli erittäin koskettava hetki. Mutta näin, että pääasiallisesti on erittäin kiitollinen olo, että ilo ja kiitollisuus siitä, miten on Jumala taas viedä näitä ihmisiä eteenpäin ja miten on saatu sitten aineellisesti auttaa ja on saanut mummot peittoja ja on viety Suomesta iso matkalaukullinen reppuja koululaisille. Ja, tarpeita riittää, mutta aina sen mukaan, mitä on resursseja, niin pystytään sitten auttamaan. Mutta ilosta porukkaa jäi sinne Siringaan, että huoltajat ja lapset olivat kiitollisena ja odottavat taas sitten seuraavaa tapaamista, niin kuin myös mekin.